eli ykkösosassa kerron aika paljon editoimista, mutta nyt tässä toisessa osassa näytetään vähän käytännön esimerkkejä, miten oppii rakentamaan. Mulla on muutama klippi tässä ja me alan purkamaan niitä, käytän tätä uusintaa tässä. Ja me alan purkamaan niitä ja kerron vähän tyylejä, mitä on itse ainakin tässä reilun parin tuhannen, melkein 3000 pelin aikana oppinut. Ja ensin lähdetään katsomaan nämä klipit ja me alan purkamaan niitä siinä. Tässä on tilanne, tää jätkä, mikä on tuolla. Näytetään tästä nyt. Tuosta. Se on täällä tornissa. Me tiedän, että se jätkä ampuu singolla. Ja se keskittyy tähän toiseen tyyppiin, mikä tuolla ylhäällä on. Se ampuu tossa singolla, niin se on just se merkki siitä, että se on vaikeampi kuulla, jos rakentaa itse tai ampuu jollain singolla. Se on vaikeampi kuulla, jos joku toinen tulee hyökkäämään. Niin just tässä kannattaa, tällaisessa tilanteessa kannattaa käyttää sitä hyödyksi, että sieltä kuuluu muita ääniä, niin se jätkä ei oota sitä, että sieltä tulee joku. Niin me lähdetään suoraan vaan rakentamaan, katsoo se oikein kohaan, että pääsee se yläpuolelle. Sen jälkeen vaan hyppää sinne ja ampuu. Se on siinä. Tuo on niinku yksinkertainen tapa, jos sulla on huonot aseet ja sä tiedät, että tuolla jätkällä on vaikka sinko, sulla ei itellä oo, niin kannattaa alkaa rakentaa siinä. Hyökätä vaan sinne suoraan, että se kun sä oot sen tapettu, niin sulla on etulyöntiasema, koska se ampuu. Se ei kuule, että sieltä joku rakentaa sen oikealta puolelta tai vasemmalta puolelta tai takaa. No niin, pysäytetään tähän, että nyt taas ympyrä on pienentynyt. Mie huomasin taas, katoin karttaa, että se jätkä on taas siinä ympyrässä ja me oon itse siellä ulkopuolella. Siinä vaiheessa tässä nyt vähän rakennellaan. Me hae tota asemaa tosta, ammu vähän sitä, että se ei itse ala ampumaan, että se luulee, että me alan ampumaan sitä. Tosta taas meni vähän portaat vituiksi. Sitten lähtee taas alue pieni, niin ei muuta kuin hakeutuu siihen alapuolelle, tietää, että se on tuolla ylhäällä, niin se ei pysty ampumaan. Ja sit se on kaikista tärkein, että kannattaa aina ite rakentaa sinne alas, koska silloin sinulla on se editointimahdollisuus. Sillä jätkällä ei oo. Niin just kattoja siihen päälle, seiniä, niin paljon kuin haluat laittaa kattoja ja seiniä sinne. Mitä monimutkaisemman tästä paikasta siellä saat, sitä parempi etulyöntiasema sinulla on. Koska muistaa kuitenkin, että nämä on sinun tekemiä seiniä. Ja se on ainut, kuka pystyy editoimaan niitä. Ne vastustajat, ne joutuu hakkaamaan paskaksi tai ampumaan paskaksi. Niin, siellä voit liikkua tuolla, miten haluat, editoimalla niitä. Ja mä en tiedä, missä se kolmas jätkä on, mutta sit tulee tää kohta. Tos just näkyy, ei tullut kokonaista seinää siihen. Siinä tuli niinku kaksi palaa ja sit se kolmas, se alin pala jää vähän tonne puoliksi maan alle. Niin just näissä kohdissa ei kannata tehdä ovia. Niin editoi ne kaksi ylärivi ottaa pois. Siitä saa tolla se auko tohon. Mut sitten, se on yksi ykkönen. Se jätkä on tuolla ylhäällä. Ja me on täällä alhaalla. Ja me en siinä vaiheessa tiennyt, että paljon sulla on energiaa. Mulla oli itellään 90. Kun me ei uusien myrskyyn siinä aikaisemmin. Niin tää on vähän niinku mind game, että se niinku aika lailla, että kummalla niinku kestää pokka tässä vaiheessa. Niin. Tässä se tyyppi tekee aika pahan virheen, kun se tulee itse alas sieltä. Näin. Tätä mä just ootin siinä. Se tyyppi tulee sieltä alas. Silloin se parempi mahdollisuus, kun se on siellä ylhäällä. Mut se ajatteli tulla alas. Ja sit täällä on nämä kaikki seinät, on mun oma tekemiä. Mulla on se editointimahdollisuus. Sen jälkeen kannattaa just näitä ansoja. Nämä ansat ei ole oikeastaan pelkästään siihen, että tappaa vihollisia. Mutta ne auttaa aika paljon tossa. No se tulee tossa myöhemmin näyttää sitä. Mut tossa se jätkä nyt on. Tekee parit seinät siihen.
blokkaa sen, ettei se pääse sieltä niinku hyökkäämään. Sen jälkeen näkee ton seinän palasen tossa. Editoi ton seinän takas kiinni. Ja sitten tässä on se, sulla se editointimahdollisuus. Niin siellä voit lähteä itse sinne ylöspäin. Siellä voit alkaa tekemään sitä tietä itse tonne ylöspäin. Ei muuta kuin portaita ja editoihan sen lattian. Sen jälkeen rakentaa tähän yläpuolelle jotain. Nyt tässä on just toisinpäin. Se jätkä oli äsken tuolla ylhäällä, mutta se tuli alas sieltä. Niin silloin mie menen tonne ylös. Ja mulla on se etulentimahdollisuus nyt, kun mie on siellä yläpuolella. Ja stopataan tähän kohtaan nyt. Tässä vaiheessa ympärä on niin pieni, että tää on helppo peittää tää koko alue lattioilla. Mut sen jälkeen, jos löytyy piikkiansoja, kannattaa käyttää niitä hyväkseen. Just sen takia, että tässä me peitä nämä kaikki 6 kohtaa piikkiansoilla. Ja nyt siirrytään katsomaan sitä toista tyyppiä. Tää alkaa ampuneet seiniä. Just tässä kohdassa. Sitä kun ampuu sitä seinää ja se alkaa hajoamaan, sit näkee läpi. Mutta silloin, jos siinä on piikkiansa siinä yläpuolella, niin siitä ei näe läpi. Tostakin, jos me olisi ton lattian päällä, niin se näkis mut seisomassa siinä. Niin se osais oottaa sitä. Mut sitten kun se alkaa tässä ampumaan, nyt taitaa tulla se lattia, missä on se piikkiansa. Niin siinä tapahtuu silloin näin. Se alkaa ampumaan sitä. 2 kertaa ampuu. Se ei näe mitään siitä läpi, koska siinä on piikkiansa. Sit se ampuu, mie lähden tippumaan sieltä. Se ei osaa oottaa sitä yhtään, että me tipun sieltä alas. Ja se ampuu vieläkin sinne ylöspäin. Se ei tiedä, että me on siinä alapuoli. Se ei ehdi niinku reagoimaan siihen, että mie tippuin sieltä alas. Se ei ehtinyt vaihtaa itse haulikkoa. Se olisi varmasti, jos se olisi tajunnut heti, että mie tipun sieltä, niin se olisi ehtinyt ottaa haulikkoa ampumaan, mutta koska mie voi pari kertaa ohi tossa. Mutta se on se piikkiansa, kun oli siinä, niin se ei nähnyt siitä läpi. Se ei tiennyt yhtään, kuinka korkea mie on, mistä mie tipun. Niin tuossa on se etulyöntiasema, että kannattaa aina olla itse korkeammalla. Ja jos sä oot itse korkeammalla kuin se vastustaja, niin sulla on silloin se etulyöntiasema. Nyt kun viime klipissä näytettiin, kun se jätkä oli siellä ylhäällä ja se tuli sieltä alas, niin se on just väärin, miten pitää tehdä. Et tässä on etulyöntiasema, kun on itse ylhäällä. Ja niin kun 2 viimeistä tossa taistelee tossa alhaalla, niin mietin, että molemmat tuolla. Sen kun alkaa tulittamaan sinne, sitten mennään lähemmäs, tehdään tähän toiseen rakennukseen ja sen jälkeen alkaa tää ei oo mikään sellainen niinku rakennuskilpailu, mut tää tyyppi koittaa tulla täältä ylös. Niin sitten vaan haulikolla pari kertaa, se alkaa rakentaa. Silloin nyt etulyöntiasema tässä, kun se alkoi ennen muuta rakentaa. Mutta kaikista paras, että jos joutuu rakennuskilpailuun, kun itse käytän näitä standard-näppäimiä, että kolmiosta vaihtaa niinku portaista, mihin nyt vaihtaakaan seinä, portaat, tai seinä, lattia, portaat, katto, kolmiosta vaihtaa, niin kaikista paras tyyli rakentaa nopeasti niillä näppäimillä. Jos pelaa Combat Pro-näppäimillä, niin se kun vaihtaa R1 ja L1, niin se on helppo vaihtaa, jos katosta on muokannut ne portaat, niin se on helppo vaihtaa yhtä nappia painamalla. Mutta sitten minulla on se, että pitää 2 kertaa painaa kolmio aina, niin minä olen huomannut, että paras mahdollisuus on, tai paras vaihtoehto on käyttää sitä taktiikkaa, että tekee 2 seinää. Sitä kannattaa varsinkin silloin käyttää, että jos sä tiedät, että sä oot pelkästään sen tyypin kanssa kahdestaan, ettei sieltä pysty kukaan ampua takaa, niin silloin kannattaa käyttää sitä, koska sun ei tarvitse niin paljon käyttää aikaa siihen, että sä pääst yhden kerroksen ylemmäs. Suosittelen käyttämään tätä 2 seinää ja portaat. Me voin näyttää sen vaikka jossain videossa, miten se tehdään, mutta tai tässäkin se varmaan näkyy jotenkin, mutta tässä näkyy, että me ollaan nyt aika tasoissa. Silloin pieni etulyöntiasema. Se on
aloittanut aikaisemmin rakentamaan, mutta tosta kannattaa tehdä kaksi seinää, sen jälkeen menee tänne alakulmaan. Ja yksi tärkeä juttu on siinä, että ei kannata koskaan lopettaa sitä rakentamista. Että ei kannata, jos pääsee yhden kerroksen ylemmäs, niin ei kannata lopettaa sitä ja alkaa odottamaan, että me pääsee ampumaan sitä. Koska silloin sä annat sille mahdollisuuden rakentaa vielä korkeammalle itsensä. Niin. Tosta just kaksi seinää, sen jälkeen voi laittaa ton lattiankin tohon. Tuo tuli nyt vahingossa tuo lattia tohon, että mie vaan rämpytin niitä näppäimisiin. Mut just tälleen kaksi seinää, sit menee sinne toisen seinän ulkopuolelle, että pääsee sinne portaitten alle ja saa laitettu sen oikeaan asentoon sen portaat. Siinä on se riski, että saattaa tippua alas, mutta se riski pitää ottaa, jos meinaa rakentaa nopeammin kuin vastustaja. Nyt me on yhden kerroksen ylempänä. Sitten jatketaan vähän eteenpäin. Se tulee takaisin tuohon samaan kohtaan. Me laitan tuohon seinän, blokkaan sen. Ja sen jälkeen me menen taas tänne. Ihan tänne ulos. Niin sitten tietää, että pystyy laittaa portaat. Ja sitten ne portaat kannattaa laittaa, kun niitä ei pysty laittaa sellainen samassa asennossa koko ajan. Että sä et pysty koko ajan laittamaan niinku, nää portaat on niinku tässä. Niin sä et pysty toisia portaita laittaa yläpuolelle samalla menemään tonne ylös. Niin sun pitää mennä just tonne portaiden päähän. Ja sen jälkeen laitat uudet portaat. Ja sit jatkat tota samaa niin kauan, ennen kuin sä tiedät, että se on paljon korkeammalla kuin se vihollinen. Tässä tää, me en tiedä miksi tää lopetti tän rakentamisen. Mullakin oli materiaalit, mulla taisi tässä vaiheessa olla muutama kymmen metallia. Niin taisi olla 10 vielä puuta siihen päälle. Et meillä olisi varmaan pystynyt kuin yhden kerroksen lisää laittamaan. Mutta se lähti tosta alas. Ja sit vee tonne ylös. Me laitoin tohon, ettei se pääse tosta tulemaan. Ja nyt mulla on se etulyöntiasema. Me on täällä ylhäällä. Me pystyn katsomaan, missä se tyyppi menee. Me hakkasin ton sen katon ja laitoin oman katon siihen päälle. Koska nyt mulla on taas se editointimahdollisuus. Jos se tulee tohon takas, tohon samaan kohtaan, niin silloin mulla on se mahdollisuus editoida sitä kattoa. Ja nyt tässä on sama juttu kuin siinä viimeksi. Mutta silloin mä olin siellä alhaalla. Niin sen jätkän olisi pitänyt just ampua koko ajan vaan sinne alas niitä seiniä ja kattoja, mitä laittaa. Tuokin laittaa noita kattoja. Mä tiesin, että mulla on 800 panosta Skarissa, niin mulla ei ne panokset tuu loppumaan tässä lopussa, vaikka mä ampuisin kui paljon niitä. Tos me meni tonne vähän alemmas. Sitten me huomasin, että menoin alueella, niin mun pitää lähteä takaisin tonne ylös. Ja nyt tulee sit se kohta tässä. Tos me varmistin, ettei se itse pääsi tosta enää ylös. Mut nyt me menisin tässä kussa, kun me lähin takaisin tänne menemään tänne, niin tän takia just niitä lattiot ei kannata laittaa, koska se on paljon vaikeampi kiivetä takaisin ylös, jos sun tarvii kiivetä. Tos piti käyttää se mun viimeinen palane, että pääs takas tänne ylös. Oli mul vielä näköjään 10 puuta, mutta siinä oli kaikki mun materiaalit ja nyt mulla ei ollut enää yhtään. Nyt tää on just se paikka, että me on nyt kuseessa tässä. Me en pysty mitenkään lähteä täältä alas. En pysty lähteä täältä alas, koska mulla ei yhtään materiaalia. Mulla olisi ollut yksi mahdollisuus, olisi ollut nuo portaat tossa. Niin onneksi tää jätkä koitti lähteä tonne muualle. Niin se oli helppo tästä ampua. Tosta meidän muuten ne portaat rikki. Et jos se olisi vaan tossa pysynyt, niin mä olisin varmaan kuollut siinä. Mut se lähti sinne keskelle rakentaa ja se oli sen jälkeen helppo ampua. Niin tässä on just se, että jos pääsee itse korkeammalle kuin se vastustaja, niin ei kannata lähteä sieltä pois. Kannattaa tehdä kaikki, että pysyy siellä ylhäällä, koska sulla on silloin mahdollisuus. Katsotaan, jos tässä pystyykö tässä menee vähän taaksepäin. No tässä varmaan pystyy tohon. Kohan se lähtee tästä juoksemaan.
Tässä on aika hyvä. No niin, tähän pysäyttää. Se syy, miksi kannattaa olla aina ylhäällä, on tämä. Se, kun katot ylhäältä alas, niin ensimmäinen, minkä sä näet siellä alhaalla, on pää. Se on helppo osu pää. Mut sit, jos sä oot alhaalla, ja sä katot ylös, niin se pää ei enää olekaan niin iso, koska siinä on vartalo edessä. Se on paljon vaikeampi osua päähän alhaalta kuin taas ylhäältä. Sen takia tuo rakentaminen on hyvä oppi. Ja suosittelen käyttämään sitä, jos löytyy sellaisia pelaajia, ketkä vielä pelaa standard-näppäimillä, niin kannattaa käyttää sitä kaksi seinää portaat. Mutta tässä on nyt tämä jatko-osa tälle ensimmäiselle. Ensimmäisessä oli aika paljon editointiohjeita, miten editoijaa seiniä. Ja siinä ei ollut oikein mitään käytännön esimerkkejä. Ja tässä videossa on enemmän tällaisia käytännön esimerkkejä, että miten kannattaa käyttää niitä. Mitkä on hyviä aikoja lähteä hyökkäämään rakentamalla. Ja miten kannattaa just tällaisessa 1-1 tilanteissa. Mutta jos sanotaan lyhyesti 1-1 tilanteissa, rakenna nopeammin kuin vastustaja, koita päästä korkeammalle kuin se vastustaja ja pidä se sun paikka siellä ylhäällä. Älä koskaan lähde sinne alas. Se vastustaja just varmasti odottaa sitä, että sä lähdet itsekin sinne alas ja sitten se voi takaisin lähteä rakentaa sinne. Sitten se niinku lähtee nollasta. Mutta jos sä pysyt siellä ylhäällä, pidät sen paikkas. Jos sulla on, se on vielä hyvä, että jos sulla on materiaalia enemmän siellä ylhäällä, niin sä voit sinne jatkaa lattioita. Silloin se vastustaja joutuu sieltä alhaalta ampumaan niitä ja silloin sulla on etulyöntiasema. Jos et ole kauhean korkealla ja se sattuu ampumaan se oikea lattia, missä se seisot. Ja en sano, että tuo kaksi seinää portaat on nopein, mutta kannattaa löytää se oma nopein rakennustyyli. Kannattaa harjoitella niitä kaikkia. Just se, että menee Wailing Woodsiin, ottaa tarpeeksi puuta. Harjoittelee sitä, kuinka rakennetaan nopeasti itseä korkeammalle. Tässä tulee nykyään tässä pelissä aika paljon, että ennen tässä ei tullut tällaisia rakennuskilpailu. Nykyään tulee aika paljon tällaisia, että tää on mennyt aika paljon sellaiseksi, että jos tulee yksi tilanne, niin se kumpi rakentaa nopeammin, niin se pärjää paremmin. Niin kannattaa löytää se oma tyyli, miten osaa rakentaa. Kannattaa harjoitella sitä, opit ne näppäimet, mitä painaa milloinkin. Ja kyllä se sit lähtee, että sitä kun toistelee monta kertaa, niin kyllä se sit jossain vaiheessa lähtee. Et ei kannata heti luovuttaa, koska mitä ei voi oppia tosta noin vaan sormia napsauttamalla. Et kyllä siihen pitää jonkun verran laittaa kuitenkin aikaa, että oppii sen. Ja sitten kun sen oppii paremmin, niin sit sitä ei enää edes tarvi miettiä. Et se tulee niinku luonnostaan. Tulee 1-1 tilanne, niin se tulee niinku luonnostaan, että okei, laittaa nuo tohon portaat, laittaa taas seinät portaat. Niin se tulee oikeastaan luonnostaan siinä, että siinä ei silloin enää mieti, jos on tarpeeksi harjoitellut sitä samaa, mutta kannattaa vaan pysyä korkeammalla kuin se vastustaja, silloin sulla on etulyöntiasema. Ja ei tässä muuta. Toivottavasti tämä auttoi jonkun verran. Jos tulee vielä jotain mieleen, niin teen varmaan vielä kolmannen osan, mutta tässä oli tämä kakkososa tähän. Ja ei siinä. Toivottavasti tämä auttoi joitakin teitä. Mutta siinä oli kaikki tällä kertaa. Ja saattaa tulla osa kolmannen joskus. En ole ihan varma. Sen näkee sitten, tuleeko. Ei ainakaan nyt ole mitään mielessä, että saattaa jotain sellaisia olla vielä.
Tietysti kommenttejakin voi kirjoittaa, jos on jotain kysyttävää, niin kyllä me koitan auttaa tässä, että me voin kirjoittaa siihen vastauksen kommentteihin tai jos joku tarvii niin kuin opetusta, niin kyllähän me voin opettaa. Ja ei tässä oikein muuta. Toivottavasti tämä video auttoi jotain ja lähtekää harjoittelemaan sitä rakentamista, niin kyllä se sit lähtee. No niin, siinä oli kaikki tästä videossa ja katsotaan tuleeko osa kolmonen.